Morjesta taas, tässä on Korreli, jälleen kerran. Eli tämän videon aiheena on tällä kertaa Time Killer Classi PvP:ssä, koska mä oon tehnyt tästä aikaisemmin videon jo, mutta se on ollut enemmänkin Classin esittelyvideo sitten niin kuin yleisesti. Että se ei oo niin kuin sitten sillä lailla. Mä en muuten kattonut sitä videoa oikeastaan, sitä, kun mä tarkistin mun kaikki Adventure Quest Worlds videot, mutta mä en tarkistanut sitä videota, että kävinkö mä PvP:ssä siellä. Siis sillä aika kauhean tarkkaan en tarkistanut, nopeasti vilkasin, mutta kuitenkin tässä videossa keskitytään enemmän tähän PvP:hen sitten tällä klassilla. Elikäs tämä klassi on tosiaankin vuoden 2013 kalenteriklassi. Sitä ei saa tällä hetkellä enää, ellei ole koodia sitten, jolla lunastaa tämä klassi. Ja niin, tätä kalenteria kuitenkaan ei voi ostaa enää. Ainakaan AL:ta. Eli Heromart Shopista. Katselin tässä minun klassini näitä enhancementsia, niin siitä on aika kauan aikaa, kun mä oon viimeksi käyttänyt tätä klassia. Ilmeisesti siihen ihan syykin, miksi en oo käyttänyt. Onhan tää ihan mukava klassi, mutta ja teema on mukava, mutta ei sitten niinku ei mihinkään farmaamiseen sovi oikein. Itse ainakaan tykkään, mutta ei siitä sen enempää, koska tässä keskitytään PvP:hen. Eli tähän pitäisi päivittää nyt ensinnäkin enhancementsi ja sitten katsotaan mihin muuhun pitäisi vielä aseeseen nyt ainakin kypäräänkin. No joo, jokaisen. Mä olin 54 levelinen kun mä viimeksi käytin tätä klassia. Tai siis en klassia vaan näitä tavaroita tämän klassin kanssa. Siitä on aika kauan aikaa. Klassia mä oon käyttänyt sitten level 60. Mutta nyt täytyy hommata enhancements ensimmäisenä. Elikäs klassiin tulee tämä thief syystä, että no, koska siinä on thief. Eli minulla tulee tosiaankin olemaan klassissa thief ja muissa tavaroissa esineessä laki. Tuota noin. Tää enhancementsien laittaminen välillä ihan tylsää. Ei muista oikein missä ne on. Laki on sitten tuossa. Tulee aseeseen, mutta sitä en hommaa täältä, sitä enhancementsia. Eli viitta oli se seuraava. Johan on aika nääkin päivittää. Missä on kypärä? Siinä on kypärä, tässä näin. Noin. Onks tää laki? On. Time Killer Hat. Sitten vielä mennään museoon. Sieltä haetaan sitten vielä aseeseen enhancementsi, eli ave enhancementsi. Luokkaa Spiral Crater. Noin. Nyt on kaikki päivitetty. Ja sitten mä näytän sen kaupan vielä, kun mä näitä kaikkia esineitä en voi tässä videossa näyttää. Kun mulla on osa pankista, voisin mä näyttää, mutta näytän tästä kaupasta. Eli tässä on kuitenkin tää miekka. On klassi, sitten on vielä armori erikseen. Time Reaper Helm, se mitä en käytä tässä videossa. Time Killer Hat, mitä käytän videossa. Chrono Clip Cape ja sitten on vielä Very Big Ben Cape. Ihan hieno tämä. Vähän iso vaan. No ei se nyt kauhean iso, mutta ihan tyylikässäkin. Sitten katsotaan tässä välissä statsit. Tämän näköiset. Eli olen tosiaankin menossa PvP:hen ja minä käytän siellä tosiaankin tätä Neglasea. Tai amulettia oikeastaan tässä pelissä. Neglas. Time Dragon PvP-amuletti, huomatkaa, se ei ole memberi-amuletti, se on ilmaispelaajille myös, vaikka se maksoikin AC-kolikkoja. Eikö hetkonen, muotoilen tuon uusiksi, A-kolikkoja. Okei, okay, eli Adventure Coins se maksoi. Alright, sitä käytän siis, jos tää tuntuu siltä, että
tää on liian OP, tai kyllä simata se sitten pois, mutta mä luulen, että tää ei tule olemaan liian OP. Liian OP. En usko. Tämä olisi voinut kopioida tietysti. Sinne uudestaan menen vielä näin. Ctrl C, Ctrl V. Näin. Jaahas, elikäs. Katsotaan statsit vielä uudestaan. Ne ovat tämän näköiset siis. Ei paha. Hitsään se, saisi olla 100. Haste varmaan ihan ok. Critical ihan ok. Aika tämmönen. No ei se nyt ihan balanssissa ole, mutta ihan ok tällä niinku. Ne on aika lailla balanssissa. Ei nyt ihan. Pitäis vaihtaa enhancementsia, että ne saisi balanssiin. Ja mitä skillejä sitten tulen käyttämään PvP:ssä, niin minä aloitan tällä. Totta kai tällä kuuluu aloittaa. Eli mitä se tekee tosiaankin, niin se totta tekee viholliseen paljon vahinkoa ja jäädyttää heidät kuinka pitkäksi aikaa. Tässä ei ollut sitä aikaa lue, mutta se on aika lyhyt kuitenkin. Ja sitten tämä on seuraava skilli, mitä käytän. Converse Time. Ja siis tämän voi laittaa kaveriin tai viholliseen. Eikö siis kaveriin tai sinuun itseesi. Se antaa hotin. Muistaakseni se on hot. Eikä pelkkä healing. No, se nähkee sitten. Katsotaan tässä pystyks. Mä pystyn tekemään sen tässä kuitenkin. Juu, se antaa mulle hotin. Ja sen lisäksi se antaa manaa takaisin. Kuten näet, tuli nopeasti takas, vaikka seison tässä. Voi näyttää uudestaan vielä. Okei, se bugitti se skilli. Tai joku juttu. Nyt näette, että mana tulee nopeasti takaisin ja mä juoksen tässä. Eli se antaa manaa takaisin. Ja sitten se sen lisäksi vielä nostaa heistiä. Eli tuo attack more quickly for 10 seconds. Eli nostaa heistiä toisin sanoen. Sitten tämä skill, mitä todennäköisesti en tule käyttämään, eli se laittaa viholliseen yksinkertaisesti sanottuna dotin, damage over timing. Tulee näitä kaikkia varmaan käyttämään. Tätä ehkä kannattaa käyttää. Stretch timea. Tuosta ei saa ihan, tuosta voi siis päätellä siis tuosta skillistä, kun siinä lukee it slows their local time more and more, making them attack more slowly with every hit. Stacks up to 4 times, niin siitä voisi päätellä sen, että se laskee vastustajan heistiä. Ja se stakkaa 4 asti siis, eli 4 kertaa voi tehdä sen viholliseen. Jos tekee 5 kertaa, se ei laske sen heistiä enempää. Nyt mennään sitten PvP:hen. Katsotaan, kun tulen todennäköisesti samaa selkää, niin täältä ei ole mitenkään yllätys. En ole tää klassia PvP:ssä käyttänyt koskaan. Kauhean vakavissa, niin ainakaan läpäällä olen saattanut käydä joskus. No, nyt nähdään mitä tästäkin tulee, mikäli mä sinne pääsen. Sinne PvP joskus. Kauheat manakulutukset ainakin. Miten tää sai manaa takas? Strike enemy combat. Okei, okay, dot get any. Selvä. Eli evasion on ihan hyödyllinen tällä klassilla, täytyy sanoa siis. 45 mana, oh my god, 30 mana. Oh my god, tätä ei kannata siis käyttää tahottia, ehkä. Vastustajani on samaani, en tiedä. Vastustaja on Angel of Darkness. Kii hieno nimi sinänsä. Tästä ei varmaan tuu mitään. Mun pitäis mennä siihen tuohon sen lähelle varmaan etukäteen jo, mutta enpä taida mennä. Täytyy pitää etäisyyttä. Onkohan tää ranged? Tää on physical magical. Jos on huono netti. Okei, se ottaa tuolta asti se. Eli nyt vaan tehdään tämä sitten. Ja sitten comfort tämä ensimmäinen skilli niin paljon kuin vaan pystyy. Ja se oli siinä. En tiedä lähtikö se stun pois vai eikö se vaan oikeasti tehnyt mitään, mutta voitin kuitenkin. Stunnissa ei ole mitään vikaa. Niin kauan kun se laittaa sellaiselle klassille, mikä ei ole liian OP. Mä en tiedä onko se liian OP. Saattaa olla noihin alkuklasseihin verrattuna niin OP, mutta sitten jos on taas kun siinä on niitä dotke-klasseja, mitkä pystyy estämään kaikki iskut, niin se on tietysti aina pahempi vastus. Mikä ihme toi Daimon on? En tiedä, mutta käy kimppuun. Se käy kimppuun ja se meni ohi. Voi perse.
No se kuoli kuitenkin. Mikä ihme Daimon. Kaikkia klasseja tähän peliin on tullut. Tai tulee. Okei, se oli toinen voitto. Kaksi voittoa, yksi häviö. Eikö mitään hemmettiä. Ei vielä ole yhtä häviöä. Mutta tulee varmaan. Joo. Vähän sellainen tunne, että tulee. Kohtaan se nähdään. Täytyy myös tunnata se mahdollisimman nopeasti. Siis oikeesti tää veti taas meni ohi. Oh my god. Juokse karkuun vaan, mä lasken sun tota heistiä. Ei saa lähteä karkuun. Saa healttia koko ajan. Laskee sen heistiä, mahtaako se tajuta sitä. Au. No nyt oli se ensimmäinen häviä sitten. Mä vähän veikkasin jotain tällaista. High for assaultis. En ole yllättynyt. Mua vähän harmittaa, että se... Ei se ollut dodge, vaan se oli missä ensimmäinen isku, eli... Eli se ei estänyt sitä, vaan se oli tosta mun hitistä, hitsään sen takia. Se on noin low. Ei se nyt kauhean matalaa, mutta... Se on 95% on kyllä aika matala. Okei, nyt on semmonen vastus, että nyt pelottaa. Siis jos se tekee muhun ton. Mä en tiedä mitä mä teen. Onko se laittanut sen päälle jo? Ei se ole laittanut sitä. Ei se voi laittaa sitä päälle. Mun täytyy päästä. Ei. Miten tää on mahdollista? Taas. Ei, nyt mun on pakko. Mä en saa hyökätä siihen. Lopeta. Fucking god. Mitä mä teen? Oh my god. Lopeta. Ei. Miten tää iskee näin huonosti tohon? Mä tiedän, että ollaan dodge, mun käsittääkseni. Eikö tuolla mahda joku dodge olla? Joku skilli. No, mä teen kaiken, mitä mä pystyn. Ton enempää mä en voi tehdä. Ihan mulla on vieläkin tämä. Toivottavasti se lähtee pois. Vaikka se mulla oikeesti taida olla edes vai? Mähän kuoli jo. Niin sanoa, että hävisin vaikka mulla oli etu, koska mulla oli toi ranged attack toi viimeinen. Mutta se esti sen taas. Tai ei se estänyt sitä, vaan mulla meni se ohi. Se on aika huono osumatarkkuus kyllä tossa viimeisessä skillissä, vähän tuntuu siltä. Eikö sitä lähde pois jo? Toi Insanity, en muista mikä oli. Ei. Chrono Commanderi, oh my god. Mikä tästäkin tulee? Jäänyt siihen viereen ainakin. Et healaa sitten. Mä tapaan sen tuossa healaa. Okei, toi ei saa käyttää tätä kassia. No en mä tiedä. Ehkä se osaa tai sitten se yritti käyttää sitä isoa hittiä, mutta se ei onnistunut sitten, kun se bugittaa joskus. Mutta hyvä puoli siinä, että se healaus ei bugita koskaan. Se on aika jännä, että se ei bugita. Johtuu varmaan siitä, että sillä ei ole mitään tekemistä sen vastustajan kanssa. Tai sitten se skilli on too complex. Se on koodattu ehkä vähän huonosti. Musta tuntuu kyllä siltä, että se on koodattu vähän huonosti se skilli, se mikä tekee paljon damagea, koska se bugittaa aika useasti. Tai glitchaa oikeastaan. Ja se on kamalaa. No niin, nyt mä... Rematch. Mä haluun rematchin. Lähtee muuhun Insanille. Ha. Olen mun vuoroni aloittaa sitten. Miten käy? Kyllä. Oi voi. Jos se tietäis vaan... Eikö siis, jos se olis, näkis vaan mut jossain täällä huoneessa, niin se kyllä varmaan rakees mulle jotain todennäköisesti. Itkee tunnista sun muusta. Yleensä siitä itkee. Se, vaikka se voitti ensimmäisen tappelun, niin... Ja sit se olis sillä heti sen jälkeen, kun sä viet, oh my god, sä voitit, koska sä käytit stun skillien. Mutta stun on osa tätä klassia, joten miksei mä sitä käyttäis. Plus, mä teen paljon damagea sillä. Yhtä hyvin voisi olla käyttäjätä mitään skillia sitten. Mutta Vindicator of Day on OP edelleenkin. Ellei sitä nerfattu. Jahas, Blade Master Assassin. Taidan olla kuollut. Vähän sellainen tunne. Kyllä.
ei mitään mahdollisuuksia. Ensimmäinen skilli meni ohi, niin mä vähän veikkasin siitä, että tämä peli on menetetty. Tota ei ole taidettu nerfata tota klassia. Nyt toi jaksaa tuossa pyöriä vieläkin. Uskomatonta. Mitä mun pitää tehdä, että mä saan sen pois? Mä voin tehdä varmaan mitään. Oh god. No olkoon siinä sitten. Se tekis muhun uudestaan ton saman skillin, ehkä mä saisin sen pois. Pyromancer, se on 43 levelinen, kuitenkin vahva klassi vastassa, saattaa voittaa, mut sillä on ranged attack. Ja katsotaan nyt miten käy. Ja toinen skilli tykkää mennä kyllä ohi. Voi ei. Mene syysy Burning Wildis kanssa pois. Noniin, otas tosta lisää. Tiedän, että on. Siis ei, kaikki menee ohi. Täytyy sanoa, että kyllä täällä on aika paljon ohi. Kaikki menee ohi oikeesti. Kyllä se pitäisi 100% olla vähintään. Se 95 hit chance, niin sekin on aika pieni. Tuskallista. Ja vaan siinä nyt on ihan suht hyvä omasta mielestäni ainakin. Heisti saisi olla isompi tietysti. Critical on ihan semi hyvä. Myöskin Blade Master TH, Dead Knight Lord. No niin, ensimmäinen tämmönen uusi vastus. En oo tapellut tätä vastaan muistaakseni koskaan. Ja jos olen, niin en ainakaan muista. Jaha, se dotkes. Oi ei. Mitä mä tässä teen? Käytän tätä ensimmäistä skilliä. Jos mä vaan pystyisin käyttämään sitä. Mitä? Mä tässä spämmein tätä kakkosta ja musta tuntuu, että mä en osunut siihen kertaakaan. Pukittaaks tää koko klassi vai mitä tässä tapahtuu, koska se iski muuhun, mutta mä en iskenyt siihen. Sen mä tiedän, että tää ei näin paljon ainakaan lagaa mulla. Ellei sitten tää serveri ole taas sellainen laginen niin kuin ennenkin oli. Onko niillä yhteydet huonontunut täällä, kun mä en meinaan oikeesti osunut siihen. Mä en osunut edes tuolla viimeisellä skillillä siihen. Mahtoiko sekin bugittaa? No, anyways. Seuraava matsi. Ei nää nyt niin kamaliana matsit on. Hyvä vaan, että häviää välillä. Hyvä tietysti, jos voittaa välillä kans. Ettei tunnu siltä, että tää klassi on ihan sukka. Jota se kyllä on aika pitkälti. Omasta mielestäni. Eli todennäköisesti mun ei tarvitse tätä amulettia ottaa pois. Joo. Ei sitten. Mennään uudestaan, kun ei tuntunut alkavan. Olisi kiva päästä semmoiseen tappeluun kerrankin, että olisi molemmat ihan paikallaan vaan ja voisi vaan hakata, mutta kun ei. Ei käy. Jos vastustellaan joku klassi, jolla on ranged attacks, niin totta kai se juoksee. Ja miksi se juoksis? No niin, nyt on vähän voimakkaampi pyromancer. Iskeekö se muun sen 5K hitin? Kritin oikeastaan. Nyt mä kuolen heti. Ei sentäs. No nyt mä ainakin osuin stop timeilla. Ja stretch timekin osu. Hemmetti tää. Anna nyt se manaa takas. God, pakko. Tuko ne hajotti tän eskin. No niin, toi pukitti toi viimeinen skilli. Eikö ei pukittanut, koska toi Hasty Restores. Ärsyttää oikeesti edelleenkin, että ne otti ton eskin pois käytöstä. Siinä oli joku glitchi, sillä pystyi tekemään glitchin. Mä en koskaan ollut käyttänyt sitä, mä en tiennyt siitä. Mä sain vasta tietää siinä vaiheessa, kun se oli poistettu. Ja se harmittaa tosi paljon, koska eski on tosi hyödyllinen tässä PvP:ssä. Mulla toi tosiaankin, mulla itselläni oli vaihdettu näppäinten paikkaa. Eli mä olin vaihtanut mouse kakkosen ja eskin paikkaa oikeastaan. Tai niin, olin vaihtanut niiden paikkaa.
Eli mulla oli tuossa Mause kakkosessa tuo se, miksi sitä kutsutaan, on target, oli Mause kakkosessa mulla. Se helpotti tappelemista PvP:ssä. Voi vaan painaa tuolla rennosti tuosta Mause kakkosesta ja sit hyökätä uudestaan vielä se kimppu, kun siltä on lähtenyt vaikka toi Burning Wardi pois. Se olisi ainakin tullut tosi käteväksi tuossa sen, mikä se klassi nyt oli, kun mä en edes muista sen nimeä enää. No ei sillä ole merkitystä. Se joku hunteri, niin siinä kohdalla. No niin. Mä en käyttänyt compress timea ollenkaan, en jaksanut, en muistanut. Miettikö sillä on piraat ja se doskee kaiken melkein. Niin kauan kuin se pystyy dotkeamaan. Niin, Artifact Hunter, niin siinä se olisi ollut tosi mahtava toi Eski. Silloin kun se tuli, onkohan sitä nerfattu vielä, mä en tiedä. Eikä varmaan tule nerfaamaankaan. Jes, aika hyvin on tullut tappeluita, täytyy sanoa. Saette me... Saette mage. Cryomancer. Paljon damagea tiedossa. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus. No oli oikeesti. Älä tapaa mua. Älä tee tupla damagea. My fucking god. Stop time. Stretch time. Okei, kyllä se varmaan laskee tuota heistiä. Tuo on oikeastaan toi on tosi ärsyttävää tuo heistin laskeminen munkin mielestä, niin se tuntuu tosi ärsyttävältä, kun sun tekis mieli käyttää jotain skilliä, mutta kun sulla vain lataa ja lataa ja lataa ja lataa. Mua ärsyttää se. Ja sit mua ärsyttää stun tietysti, mutta mikä nyt ei ärsyttäis tässä pelissä, mikä skilli. Se ärsyttää ihmisiä, kun tappaa yhdellä iskulla toisen. Dodge ärsyttää, stun ärsyttää, heist ärsyttää, lisää damage ärsyttää. Kaikki ärsyttää. Onhan noita syitä. Niitä voi keksiä aina lisää. Joo. Mikä toi olikaan? Necromanceri. Aha. Mitäs tossa nyt noin kävi? Okei. Mä en mielestäni iskenyt siihen enää ton jälkeen. No, se kuoli joka tapauksessa. Necromancer ei taida olla kauhean vahvoilla. Tämmösiä klasseja vastaan. Sanon minä. Koska niillä ei ole kauhean iso defense, dodge rate. Tai oikeastaan toi evasion rate. Mutta ne tekee paljon damagea ja on ihan hyödyllisiä bossien tappamisessa. Mutta se iso damage taas vaatii uhrauksia. Se on sen klassin yksi ongelma PvP:ssä. Voi ei. Artifact Hunter. Spämmitää vitosta. Vähän kakkostakin. Compress timea, stretch timea. Älä liiku. Hyvä. Ei ehtinyt tekee mitään. Huhhuh. Se varmaan aliarvioita klassia. Ei tuolla ole mitään chanssiä mua vastaan. Mutta kun minä edes tunnaamaan sen ja tein kritikaan iskunkin vielä, niin onneksi osuin. Juu, tää kakkoskilli tuntuu osuva vähän huonosti, että se ei välillä tuntuu, että se ei niinku tee mitään. Vaikka niinku hakkasin tätä. Sehän, se ensimmäinenhän meni ohi, vaikka mä painoin tästä. Tai ei mennyt ohi, vaan se katos. Se isku niin sanotusti, se katos. Niinku sitä ei olisi ollut olemassakaan. Ei tullut mitään vaikutusta. Joseph Docking. Placebinder. Okei. Okay. Voimakkaampi versio tuosta Pyromancerista. Mitäs tässä käy? Jaahas. Ei. Mä tein virheen. Se oli laittanut ton päälle. Hei, etkö sä tunnannu mua? Dick! Ei jumalauta. Se vitoskilli meni ohi. Perkele tuli miss. Tai dotke. En mä tiedä kumpi tuli. Kai se miss taisi tulla. Damn.
ärsyttävämpiä pelaajia oikeastaan on sellaiset, jotka on huonoja voittajia ja huonoja häviäjiä samaan aikaan. Ja huonolla voittajalla mä tarkoitan vaan sitä, että silloin kun ne voittaa, niin ne alkaa haukkumaan vastustajia ja arvostelemaan sitä. Eli todennäköisesti tulee rakeamaan aika paljon, jos ne häviää itse. Vai onko sittenkin vähän ylimielinen voittaja sitten paremmin? Okei, okay. Collector, oh my god, se tunnaa mut kohta. Please! Tee nyt siihen se stretch time. No niin, se siitä. Tuo stretch time oikeesti niin toimii huonosti. Siis onko se fysiikan? Se on fysiikan magicaa. Oh my god. Oh! En mä varmaan pääse peliin, jos en mä mene Strangersiin. Strangers. Doom Arena B. Ja vastustajani on Rocky 565. Jahas! Blade Master Assassin. Tuli tänne kuolemaan, ei kai haittaa. Ei varmaan. Bitch! Et sä voi olla tommonen. Joo, tää taitaa olla meikään kuollu. Meikään niin kuollu. Mistä mä nyt painoin? Painoin tosta mainoksesta vai? Todennäköisesti tai jostain painoin. Joo, mä painoin tosta mainoksesta. Okei. Okay. Se nyt oli oletettavissa, että mä häviän. Mä en oikeastaan voita edes Chrono Commanderilla. Olen kyllä voittanut, mutta se aika tuskallista. Sillä on se skilli, joka tekee paljon damagea. Paljon damagea. Ja toi Dodgerate hipo 100. What can I do? What should I do? I can do anything. So I die. It's written. No niin, vastustaja. Tulisko jo? Jahas. Odottaa vastustaja, katsotaan vaikka reppua, tavaroita. Ajan kuluksi. Nääkin on nähty miljoonan kertaa. Mä muistan niitä henkilöitä, kun on sanonut, että hei, näytä sun videossa kaikki sun tavarasta. Okei. Okay. Ei tulis mieleenkään. Siitä videosta tulis... mä en osaa arvioida sen videon pituutta. Eikä mulla riittäis mielenkiinto. Ja sitten mä unohtaisin mitkä esineet mä näyttänyt. Joutus vaihtelee aika monta esinettä täältä repusta pois. Että, joo, ei kiitos. Nyt mä menen tästä pois ja menen uudestaan. Kun ei tuntunut löytyvä. Heti löyty. Toivottavasti löytyy. Eikö täällä muita ole? Osuin siihen. Auttaa niin hemmetisti muuten. Se saa healthia, kun dotkee. Mä en tiedä siihen riliiltä päästä. Antaako mulla armoa vai miksi se teki to? Mä en ainakaan voi tehdä mitään. Bugittaako sillä? Okei, ihan sama. Antaako se armoa mulle noin paljon? Ei se, mä en tiedä se hyödyttänyt mitään. Kun se esti suurimman osa iskuista kuitenkin. Okei, nyt mä voisin mennä tonne... Ihan vaan tonne... Puplahuoneeseen. Katsomaan, että kuka rakee, jos kukaan ehtii rakeemaan. Mm-hmm. Kuka tahansa vastustaja, mutta ei sitä äskeistä.
Keloemo, Arachnomancer, saatan kuolla, en tiedä vielä. Voi ei. Apua, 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 apua. Osuin onneksi. Oh my god, sittenkin muun miasma, mun pakko saada osuttua se. Yes. Huhhuh. Jaa. Noin. Äkkiä healtit takas. Ettei puolet healtista sitten tuolla tappelussa. Hienoa aloittaa sillä lailla. No hei oikeesti, mitä ihmettä, eikö tää nyt osaa levätä? No okei, okay, mä aloittaa sitten. No niin, heti alkaa, kun mun pitäisi levätä. Koitan nyt. Ehkä mä voitan tää. Ehkä. Puoli healtia. God. Tee jotain. Tee. Jumalauta. Se teki siihen, mutta en mä huomannut. My fucking god. Tää on, tää stretch time on kyllä. Tää ei toimi, hei. Lakaaks meillä näin paljon? Näen mä. Meillä lakaa näin paljon. Hyvä, kun voi toiseen osua edes. Stop time. Noniin, siihen se tuli. Huonompi versio Vindicator of Taste. Vindicator of Taste. Okei. Okay. No mulla oli puolet healthista mennyt anyways. Mutta täytyy sanoa, että se oli tosi surkea esitys. Emme kyllä, me ei meinattu oikeesti osua toisiimme millään. Miten se on mahdollista? En tiedä kyllä. Ketä vastaan mä joudun? Eiks mä pääse ketään vastaan nyt, kun tuolta huoneesta katosi äsken kaksi ukkelia. Dioxt. Berserker. En muista millainen vastustaja tää on. Mikä sillä on merkitystä oikeastaan? Se dodge sen. God. Please. Turhaa mä yritän, kun mä osas dodgea kaikki. Suimpas. Take this! Multa loppuu manaa. Tämä teen. Tyhmä minä. Olis pitänyt vaan käyttää viimeistä skilliä. Tää ei kyllä oikeesti tee kauheasti damagea näillä skilleillä tää mun klassi. Paitsi viimeisellä. Siihen sit jääkin. Pitäis tyyli juosta ja juosta vihollista karkuun. Mutta en minä jaksa juosta. Vähän halusin just tollaista, että niinku ollaan ihan face to face. Nyt mä sain sellaisen. Ja kuolin. Uskomatonta. Dragon Slayer General. Pääsisinpä sitä vastaan. Se olisi todella mahtavaa. Ali 1511 Artifact Hunter. Toivottavasti sä kuolet, koska mä vihaan tota klassia. Since release. Oh my god, ei, tapoin itseni. Suicide voisi melkein sanoa. Ja sillä on täydet healthit. Mahtavaa. But that's pretty cool. Oh god. Vieläkin toi vihreä pyörii tossa. Ei oo kukaan tehny muuta. Ei vaan, kyllä se jäi siihen bugittamaan. Irrelevant. Red Velvet ja sellaista. Okei, tulisikohan hyvä matsi. Viimeinen hyvä matsi meinaa. Okei. Näistä tulee mielenkiintoista. Ihan varmasti. Mä oon kuollut nimittäin.
Mun täytyy saada tehtyä toi jumalauta toi stretch time, koska muuten tää menee pilalle ihan oikeesti, hei. Jos en mä saa tehtyä toi stretch timea, niin ei jumalauta. Siis kun... Munkin on pakko juosta. Laitan. Mä siihen kauheasti osuun edes. Holy shit, voitin, uskomatonta. Mikä leveli se oli? 65. No toisaalta mulla oli tuo amuletti, mutta oikeesti siis... Mä pelkäsin pahinta, että mä häviin. Joo. Okei, seuraava matsi tulee olemaan viimeinen. En tiedä millainen tulee olemaan, se tulee olemaan millainen se on. Tai siis se tulee olemaan millainen se tulee olemaan. Sillä... Sitä ei voi tietää vielä. Tulee olemaan huono, hyvä tai tosi huono tai tosi hyvä tai... Niin, eli tosi huono on se, että mä kuolen heti. Tai sit siinä mulle ei mitään chanssia tappaa sitä. Tai sit sille ei mitään chanssia tappaa mua. Ei, toi ei pidä paikkaansa. Tässä on klasseja, joilla on mahdollisuus tappaa mun tää klassi. Aika suurikin mahdollisuus. Voisin mä tonne matsiinkin tietysti mennä, niin mä pääsisin sen ehkä joskus. Katsotaan sit näitä. Täytykää avautua tuo reppu aina. Avautuva reppu. No noita tehtäväsineitä. Katsokaa. Olen tehnyt joskus Juggernaut Items of Nulgat Quest. No niin. Tästä täytyy tulla hyvä. Älä jumalauta tee sitä. Ei Burning Wardia. Ei jumalauta stretch time. Yes, ei se teki sen. Täytyy pysyä kauempana tosta. On joku botti. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Täytyy tappaa sut jotenkin. Kuole. No voitin mä viimeisen matsin. Awesome! That was pretty cool! Okei, ja sitten mä vielä tonne Pirates-paikkaan. Vedän täällä yhden soolo. En osaa kirjoittaakaan. Aloitan alusta kirjoittamaan, koska minä haluan tehdä niin, because I can. Tällä nopeutetaan liikkumista, kun tehdään tolleen. Näin. Että millainen tää on bosseja tapettaisi sitten? Ei kummonenkaan. Mä en tuu todellakaan käyttämään tätä kolmatta skilliä. Mä en kyllä tarvista tätä toistakaan skilliä oikeesti tässä, koska... Toi vastustaja ei tuu hidastumaan. Okei, tästä se lähtee. Aloitetaan viimeisellä. Tässä pärjää melkeinpä. No okei, kyllä mun täytyy käyttää tätä toista skilliä, että mä saan tehtyä tuohon jotain damagea. Loppuu toi mana varmaan jos kohta. Ei vaan, nyt täytyy alkaa säästämään manaa. Nyt mä voin tehdä damagea. Compress time, annan sitä manaa mulle. Compress time ja viimeinen skilli. Ihan hyvät tämmösen bossi. Mutta ei ole mikään boss soloamisklassi todellakaan. Tulee olemaan ongelmia manan kanssa. Ihan varmasti meinaa. Mä huomasin vaan, että mä tein väärin tuolla tappeluissa. Elikkä mä... Aika niin kuin harvoin muistaakseni niin kuin käytin tätä compress timea. Siis tämän jälkeen, tämän stop time jälkeen. Mun olisi pitänyt siis käyttää stop timea, compress timea heti sen jälkeen sitten tätä. Mutta mä käytin tätä koko ajan. Mä käytin tätä sen takia tämän stretch time jälkeen vasta, kun mä ajattelin, että mä käyn tästä niin kuin healaamiseen ja manan palauttamiseen, mutta mä en ajatellut ihan loppuun asti. Niin nyt mä sen vasta muistin, että mun olisi tätä pitänyt käyttää ehdottomasti, että mä olisin voinut iskeä siihen viholliseen nopeampaa ja useammin. No, se on mennyttä.
Kylläpäs tää hidastaa tosiaankin tällä soloomaan bosseja. Not gonna happen in the future. Ja ainakaan minä ala käyttämään tätä bossien tappamisessa. Tämä on enempää. Tai ainakaan jos mä farmaan jotain. Ehkä jos mä läpäällä tapaan joskus bosseja, niin sitten. Oh, mana problems. It's dead. Vihdoinkin. Ei kestänyt kauhean kauan. Eli liian kauan. Verrattuna esimerkiksi Dark Bloodstorm Kingiin. No mutta joo. Tämä video olisi sitten loppumaisillaan. Menenpäs vielä julkariin katsomaan, onko siellä ne samat heput vielä. Ei ole lähtenyt onneksi kaikki litoon täältä. Joo, tämä video tosiaankin oli Time Killer PvP:ssä ja kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi kerralla sitten taas. Kun teen uuden videon. Siihen asti. Näin.